Arvoisat juhlavieraat, hyvä pitäjä juhlaväki, oikein lämpimästi tervetuloa. Ikeä ainakin otsalta saa pyyhkiä tässä autokommelluksien jälkeen. Toivottavasti lähtee paremmin jatkumaan. Aina jotain pientä sattuu. Pienen tauon jälkeen ollaan päästy kokoontumaan pitäjäjuhlille. Toisin eihän se mokoma korona ole mihinkään hävinnyt. Sen kanssa vaan on elettävä ja oltava varovainen ja noudatettava sääntöjä. Korona on aiheuttanut paljon päävaivaa tässä parina viime vuotena. Säätiönkin toiminnassa lukuisia kertoja olemme tehneet päätöksiä, peruneet päätöksiä, tilaisuuksia, miettineet, koska voisi järjestää jotain. Ja aina uusi aalto tuli ja siirsi tapahtumia. Onneksi nyt ollaan tässä tilanteessa, että ollaan päästy kokoontumaan. Eikä siinä vielä kaikki, niin kuin sanotaan monessa asiassa. Itäisen naapurin presidentti pisti vielä enemmän maailmankirjat sekaisin. Pakotteet Venäjää kohtaan ovat voimassa ja tilanne on todella järkyttävä. Monet meistä luuli, ettei meidän ikäpolven tarvitsisi nähdä, kokea sotaa näin lähellä, missä se tällä hetkellä on. Se vaikuttaa meidän kaikkien elämään, eikä tiedetä, kuinka kauan se kestää ja tulee jatkumaan, ja mitä se tuo vielä tullessaan. Säätiön näkökulmasta kotiseutumatkailu tällä hetkellä ainakin vielä tuntuu kaukaiselta. Tiedän, että sinne yksittäisiä rajanylityslupia saa ja on kovat käyneet ja se on ihan suotavaakin, mutta säätiön näkökulmasta viralliset matkat on tällä hetkellä sovittu Karjalan liiton kanssa, että yhteyttä ei Venäjään tällä hetkellä hoideta eikä tehdä. Mutta toivotaan, että tilanne rauhoittuu ja jossain vaiheessa pääsemme vielä käymään vanhempiemme kotipaikoilla Karjalassa. Palataanpa maailmalta tähän hetkeen meidän pitäjäjuhliin. Eilen me jo täällä aloiteltiin iltamilla ja tänään on oltu karjalaisen kansanmessussa, mistä suuri kiitos Loimaan seurakunnalle, että sellainen kansanmessu on järjestetty kirkossa. Tällä päiväjuhlilla on pitkät perinteet yli 70 vuoden ajalta. Siihen mahtuu jo useampi sukupolvi. Tuntuu todella hienolta, että perinne on jatkunut näin kauan ja toivottavasti voimme sitä myös jatkaa. Aika näyttää, miten jatkossa toimitaan ja miten tilaisuuksia järjestetään. Säätiön osalta on tapahtunut henkilövaihdos, kun lehden ja säätiön asiamies 13 vuoden ajan ollut Helena, joka on täällä vielä meidän mukana paikalla, on jäämässä eläkkeelle syyskuun lopussa. Nyt Helena on vuosilomia viettämässä, mutta työrintamallakin hän on luvannut meillä olla tukena ja apuna. Ja tämä kurkiveistos, tämä puinen tuossa alhaalla, se on säätiöltä, Kurkijoki-säätiöltä sekä Hiitola-säätiöltä. Kiitos Helenalle siitä työstä, jota Helena on ansiokkaasti 13 vuoden ajan tehnyt säätiön ja lehden hyväksi. Ja sen verran varmaan suonette, että eilen kun tätä kurkia myös ihmeteltiin, niin Helena tuli sitten tuossa väliajalla kysymään, että niin kuka sen oli tehnyt, kun sitä kysellään. Ja en mä siitä nyt kehtaa kyllä ottaa kunniaa itselleen, että kyllä mä sen olen hankkinut forssalaiselta moottorisahataiteilija Mikko Virkkulalta
Ja jos haluatte googlettaa ja katsoa, niin Mikon puuveistos. Mikon puuveistos löytyy semmoisella, niin siellä on hänen töitään paljon. Hän on paljon tehnyt näitä. Ja aika mun mielestä silmään on hyvin kurjen näköinen ja aivan kokoinen ja väritykseltään. Ja olen Helenalle luvannut täältä sitten toimittaa kotiin, mutta Helena lupasi, että viime perjantai-iltana vietimme Helenan viimeistä työpäivää ja iltaa vietimme sitten tuolla Tammelan yhteismetsän laavulla. Ja siellä se Helenalle luovutettiin, mutta sovittiin, että se tuodaan tänne pitäjäjuhlille nyt sitten vielä näytille. Ja täältä se matkaa sitten Helenalle kotiin. Kiitos Helena. Myös uusi ihminen on valittu ja meillä on lehden päätoimittajana sekä säätiön toimihenkilönä aloittanut nyt heinäkuun alusta Teija Eloranta. Hän on Vorsasta ja hänen sukujuuriaan on Muolaasta. Ja säätiön hallitus päätti, että laitetaan uusi toimittaja heti sitten kasteeseen tänne ja niin kuin ohjelmasta olette nähneet, niin Teija juontaa sitten tästä eteenpäin tämän meidän ohjelman. Lehti Urkijokelainen on meille tärkeä tiedonvälityskanava, joka toimi myös koko korona-ajan. Siihen koronalla ei ollut vaikutusta sen ilmestymiseen. Hiukan ehkä alkuun pelättiin, että mitenkä jutun aiheita, mutta kiitos edelleen suurelle avustajajoukolle ja Helenalle. Lehti on saatu tehtyä koko aika. Ja toivon, että näin tehdään myös jatkossa ja annetaan Teijalle täysi tuki tähän jatkoon työhön ja avustajille, että lehti jatkuu edelleen. Urkijokelainen on se meidän kruunun jalokivi.
Turkulaiset ja kurkijokimieliset. Minun nimi on tosiaan Eemeli Tuominen ja ajattelin tänään kertoa vähän siitä, että mistä mun karjalainen suku on peräisin ja mitä perintö ja karjalaisuus näkyy nykypäivänä nuoren elämässä. Mutta ensin haluan tosiaan kiittää Kurkijoki-säätiötä saamastani stipendistä. Ja sitten tosin kiitos, siitähän kuuluu tietenkin mun karjalaiselle sukujuurille, jotka tosin äsken mainittiinkin, niin löytyy sieltä Tervun kylästä sekä sitten vielä kuitenkin hyvän nimen muista. Yes. Mutta tosiaan kurkijokelaiset sukujuuret on kuitenkin tuonut mulle aivan uusia mahdollisuuksia ja se, että niiden kautta on päässyt kuitenkin kokemaan erilaisia tapahtumia ja muita tapahtumia tai muita kokemuksia erilaisten niin kuin, nuorisojuttujen kautta ja muiden historiaan liittyvien juttujen puolesta. Mutta tosiaan omat karjalaiset sukujuuret kulkee myös mukana vahvasti itsellänikin. Esimerkiksi käden taidot on pysynyt hyvin vahvasti itselläkin hallussa ja tunnetusti mitä omistakin iso vanhemmista. Mielessä on vielä valomerkki näköjään välillä. Joo, mutta tosiaan siellä on kuitenkin kaikki huonekalukki tehty käsityölähtöisesti ihan ja miten nyt karjalaiset perintöä löytyykin. Ja tietenkin ruokailukulttuuri, varsinkin vanhempien sukulaisten keskuudessa, sillä karjalanpaistia löytyy hyvinkin useasti ruokapöydästä, mikäli mullakin vierailee, niin on kyllä ruokakulttuuri tullut perintönä tänne saakka. Oh,
ette tiedä kuinka paljon merkitsee mulle, että sain tulla tänne puhumaan. Nyt huomaa, että mä oon karjalainen, mulla alkaa itkettää jo tässä vaiheessa. Eli lämmin kiitos tästä mahdollisuudesta. Tää on tosi hienoa, että pyysitte, että Pekka pyysit. Ja uskon, että isänikin olisi ollut ylpeä, jos hän olisi tän nähnyt. On tosi hienoa, että urkijuhlat voidaan taas pitää. Tämähän on kuitenkin vuodesta 1947 alkanut perinne ja pisin, niin kuin tuossa kävi ilmi, pisimpään ollut seura ja pitäjäjuhlat, jotka on olleet. Ensimmäiset omat muistoni urkijuhlista oli joskus silloin 1970-luvulla. Ei niinkään juhlista. Pikkutyttönä muistan enemmän sen, että kurkijuhlien aikaan kotona oli tosi paljon vilinää ja vilskettä. Oli haastelua, naurua, itkua ja jälleen näkemisen iloa, kun ne sukulaiset, tuttavat ja ystävät, jotka asuivat kauempana, tulivat käymään meillä juhlien aikaan. Ja sitä samaa varmasti myös tämä viikonloppu pitkästä aikaa, kun on ollut täynnä. Karjalaisen identiteetin ytimessä ovat kotiseuturakkaus ja yhteisöllisyys. Nämä teemat oli varmasti vahvoja myös silloin sota-aikana ja auttoivat miehiä jaksamaan myös siellä rintamalla. Kun mä valmistelin tätä puhetta, niin kävin läpi useita rintamalta lähetettyjä kirjeitä ja niissä kovin arkiset asiat, mutta samalla tunteet ja ikävät, kaikki oli sulassa sovussa. Toukokuussa 1943 tuli kenttäpostia sieltä jostakin. Jokos lehmät ovat poikineet ja jokos kohta laskette ne ulos. Näkyhän tuota ruohoa olevan täälläkin, vaikka tämä on tällaista korpea. Kun ajattelee niitä kotoisia vihreitä rinteitä, joissa jokainen kivi ja kanto on tuttu. Ja kun niitä vertaa tähän maahan, niin huomaa, miten monta kertaa kauniimpi ja rakkaampi se kotiseutu on. Kun hän saisimme vain pitää ne kultaiset kunnat ikuisesti omana, ettei vainolainen saisi niitä enää raiskata. Rakkaus kotiseutuun Karjalassa, karjalaisuuteen ja karjalaisiin elää edelleen vahvana. Kaikki lähtee ihmisistä. Ja onhan se niin, että kun kaksi karjalaista kohtaa, niin ei siinä hiljaista hetkeä kyllä tule. Kiitos, Mita-Maria. Nyt pidämme väliajan ja se kestää 45 minuuttia. Väliajalla Kurkijoen Marttojen kahvila on auki ja on mahdollisuus pistäytyä myös myyntipisteillä. Ja aulassa voi myös käydä tutustumassa museon digiarkiston kuvanäyttelyyn, jonka on koonnut Kari Äikää. Kuvanäyttelyn nimi on Näkymiä Kurkijoen. Ja aulassa on jaossa kurkijokelaisia ja nyt on edullinen hetki tilata kurkijokelainen loppuvuodeksi itselle tai lahjaksi. Ja palaamme siinä varttia vaille kolme. Kiitos.
iltaa kaikki te vieraat täällä, ystävät ja uudet ystävät, rakkaat. Minulla ei varsinaisesti ole juuria Karjalaan, mutta olen vuosikymmeniä tehnyt töitä sotaveteraanien ja samalla myöskin karjalaisten evakkojen puolesta ja nimissä. Tunnen suunnatonta kunnioitusta sitä heimovahvuutta kohtaan, jota te ja teidän vanhempanne ovat läpikäyneet. Minun nimeni on siis Tuula Sandström. Olen kirjailija, runoilija, laulajakin, runolaulaja, lausuntataiteilija. Eli altis kaikkea kokeilemaan. Käyn tietäen laulaen läpi maailman myrskyjen, ja kaikki ne luulet mun ystäväin, on maailma auki nyt mun edessäin. Käyn tieni laulaen vain säveltä kuunnellen, mä toisille laulan, mut itsellein vain sävel tummana soi rinnassain. Minun panokseni tähän meidän, saanko sanoa, meidän juhlaamme on sikelmä runoja tunnetuilta kirjailijoilta. Joukkoon olen piilottanut sitten omiakin tekstejä. Ja sikermän nimenä on Karjalasta kajahtaa iloa ja ukkosen jyrinää. Ja toivottavasti olen löytänyt sanat, jotka koskettavat teidän vanhempienne, osin isovanhempienne muistoja, koska ylväänä Karjalan heimo taakkansa kantanut on. Ja samalla haluan luoda vankkaa tulevaisuususkoa, niin kuin jo kuulimme, tulevaisuuteen. Suomi tulee pärjäämään, vaikka maailmassa nyt myllertää. Maailma ja varsinkin Eurooppa on poltillaan. Maailman kylä on levoton. Maailman käärme puree häntäänsä. Turhaan minä pistän sormeani kartalle ja sanon, että se tapahtuu vaikka Kuubassa seuraavan kerran. Nyt se tapahtuu Ukrainassa, Kabulissa, Syyriassa. Turhaa minä sanon, että se tapahtuu kaukana täältä. Pieni Suomi, täällä erämaassa minä päästän sinut kädestäni kuin linnun, joka koko päivän laulettuaan on yhä vapaa. Kunhan vain tämä pieni Suomi säilyy. Suomi, lounainen ja luode, koillinen ja kaikki kaakko. En tiedä mitä tuumailee kylänmäki siellä jossain, mutta syntymäseudullani kukat tuoksuvat yhä samalta. Nyt taas ajat ovat synkät, vaaraa enteilevät. Finlandian patarummut pärisevät, heräilevät. Ja jossain minä kasvatan suurta kyyneltä. Kyyneltä, josta kuvastuu kaikki. Lasten silmät, kun luoti on irti maailmassa. Suurta kyyneltä, sitä suurinta surua varten. Synkkä on yö nyt ihmisten mielen, kurjuutta pois ei sodilla saa. Muista jos voit sä rakkauden kielen, lintujen ois ja lasten maa. Minä seisoin vaaroilla paljain päin, missä Karjalan kauniin
raja railuna aukeaa. Edessä Aasia, itä. Takana länttä ja Eurooppaa. Vargelen vartija sitä. Isä levitti pöydälle Suomen kartan. Sormi kulki sen poikki idästä länteen kuin rautatie. Nyt sitä lähettiin Lahenpohjasta Pohjanlahteen. Äiti pakkasi monta päivää, mutta minä sujautin kenenkään huomaamatta poveeni laatukan. Voi miten se oli suuri ja raskas. Ja viimeinen aalto loiskahti niin, että minulta kastuivat posket. Kun susiaidat kumotaan, koittaa globaali petojen aika. Siispä siunaa Jumala Suomea. Suviehtoot käyvät viileiksi kohta. Taivaan kirkkaus vielä huuhtelee maata, mutta kohta maan peittää lumi. Lumi kalpea kuin suruun kuollut neito, ja riite peittää lamme niin kuin sairauskasvot. Ja sitten on suvi mennyt, ja lintu lentää autiuden yli, ja metsät huokaavat. Ja metsien takana kylmät tuulet. Hyvät juhlavieraat, minulla on ilo ja kunnia tuoda tervehdys ja toivottaa teidät kaikki Loimaan kaupungin puolesta tervetulleeksi tänne Loimaan Puistokadun koulun juhlasaliin. Kuten jo muutkin puhujat ovat todenneet, on upeaa, että tämä perinteinen juhla on nyt mahdollista järjestää jo 74. kerran. On myös hienoa, että se järjestetään täällä meillä Loimaalla. On ilo olla mukana. Kuten monen muunkin asian kohdalla, asioiden tärkeyden ja merkityksellisyyden huomaa vasta kun sen menettää. Vaikka pandemia-aikana tutuiksi tulleita uusia käytänteitä ja etäkokoontumisia varmasti jatkossakin käytetään, niin eihän tällaista tunnelmaa tai yhteenkuuluvuuden tunnetta pystytä etänä kokemaan. Tällaisten juhlien tärkein antihan on ihmisten tapaaminen ja se, että pääsee haastelemaan ja tarinoimaan ihan kasvotusten. On varmasti tuttavia tai sukulaisia, joita tavataan juuri näissä juhlissa, tai että lähdetään yhdessä pitäjäjuhliin tuttavien kanssa. Vuosi vuodelta joukosta vähenevät ne, jotka ovat Kurkijoella syntyneet, mutta on hienoa havaita, että kotiseuturakkaus elää seuraavissa sukupolvissa. Perinteet elävät, karjalaisuus kulkee sukupolvelta toiselle. Tavat, perinteet ja sanonnat elävät ja muuttavat ehkä muotoaan sukupolvien ketjussa. Kun kuulin saavani kunnian tulla esittämään Loimaan kaupungin puolesta tervehdyssanat tänne pitäjäjuhliin, heräsi kiinnostukseni Kurkijoen historiaan ja siihen, miten tie on sieltä tänne Loimaan seudulle tuonut. Mietin, että miten tämän seudun kehitykseen on vaikuttanut se, että sodan jälkeen tänne asutettiin lukuisia perheitä, jotka saivat täältä uuden kodin ja pääsivät rakentamaan tulevaisuuttaan tällä alueella. Merkitys on varmasti ollut suuri myös Loimaan seudun maatalouteen ja teollisuuden kasvussa. Kirjastosta löysin paljon aihetta käsitteleviä kirjoja, ja lukemista riittää vielä pitkälle syksyyn ja talveen. Esimerkiksi huomasin, että kadun nimistä Loimaalla voi löytää viitteitä Kurkijoille. Saan nyt myös hyvän syyn mennä tutustumaan Kurkijokimuseon uuteen näyttelyyn ja aion kyllä kutoa oman raitani siellä tekevän varmaan. Mietin myös sitä, millaista on ollut kurkijokelaisten sopeutuminen tänne Varsinais-Suomeen. Täällä uusilla asuinsijoilla ei ollut suuria vesistöjä eikä kumpuilevia maisemia.
varsinais-suomalainen murre, länsisuomalainen luonne ja erilaiset tavat ja tottumukset aiheuttivat takuulla haasteita. Ja aina ei varmasti ollut helppoa. Mutta nyt vuosikymmenten jälkeen tämän päivän loimalaisuudessa on varmasti mausteena jo karjalaista luonnetta. Vaikka kurkijokelaisten vaiheet eivät niin tuttuja itselleni olekaan ollut, niin karjalaisuus, siirtolaisuus ja evakoiden taival on kuitenkin tuttua oman historian kautta. Molemmat vanhempani ovat syntyneet Kymenlaaksossa Elimäellä Jääskestä tulleisiin siirtolaisperheisiin. Joten omat juureni ovat myös syvällä Karjalan mullassa kaikkien neljän isovanhempani kautta. Taannoin katselin lapsuuden kotini seinällä olevaa taulua, jossa isäni mamma seisoo kädet puuskassa talon ja komean kivinavetan edessä. Tuo Virtasen talo jäi Klaukkalaan, kuten niin monet muutkin. Rajan taakse jäi myös äitini isän kotitalo Kuurman pohjassa. Paljon ei olisi rajalinjan tarvinnut siirtyä, että tuo talo olisi voinut jäädä Suomen puolelle. Mutta niin vaan uutta elämää rakennettiin sitten uusille kotiseuduille, kuten täällä Loimaan seudullakin. Tehtiin uusi talo, uusi navetta ja sopeuduttiin elämään uudella seudulla. Mitäs tässä on aikaisemmin toimittu?
Ne muistikuvat oli sieltä vuodelta 2019. Ja ihmisen muisti on tietysti rajallinen. Kaivettiin mappeja ja tietokonetta. Juhlien järjestäminen on aina tiimityötä. Suurin osa työstä on sitä, mikä jää näkymättömiin ja mikä huomataan vasta sitten, jos joku ei toimi. Laskeskelin tuossa, että näiden juhlien valmisteluihin on tehnyt töitä liki 100 henkilöä. Siinä on vietetty talkootunteja, joitakin ihan palkallisia työtunteja, mistä mie ja Teija ollaan saatu sitten korvausta. Mutta suurin osa niistä on ihan sitä vapaaehtoista. Ja se on aikamoinen määrä. Juhlat on olleet onnistuneet. Ja sitä tosissaan mietimme, että miten tämä tauko vaikuttaa. 3 vuotta on pitkä aika. Moni on siirtynyt tuon ilmaisiin. On tullut terveysongelmia ja on tullut muita suunnitelmia. Ja moni on myös voinut miettiä, että ei tämä kurkijokelaisuus nyt enää olekaan niin tärkeää kuin mitä se tuntui silloin, kun vielä vuosi sitten kokoonnuttiin vuosittain yhteen. Thank you.